Joo, morjesta vaan. Tässä olisi Commodore 64 hittitietokone 80-luvulta. Tämmönen tuli saatua vuonna 88. Mutta tämä ei ole se sama yksilö. Tämä on lainattu 15 vuotta sitten kaverilta. Oma yksilö sijaitsee eräässä varastossa, että se on kyllä olemassa vielä. Katsotaan vähän liitäntöjä ja muita juttuja. Siinä olisi kaksi normi Atari porttista. Joystikki liitäntää. Pikkasen on likaa tässä, yritin vähän puhdistaa, mutta en sitten jaksanut hirveän kovin yrittää, kun ne on tossa kirjaimien sisällä noin liat. Elikkäs sitten tässä on virta ja virtaliitäntä. Tässä olisi moduuliportti. 80-luvun alussa julkaistiin ihan pelejä. Elikkä ihan 83, ihan silloin kun tää kone tuli markkinoille. Ja sitten oli 90-luvulla, kun Commodore yritti C64-pelikonsolia tyrkyttää, mikä oli hirveä floppi tietysti. Ja muuten tähän sitten saa laajennusmoduuleja, basic-laajennus ja muita juttuja. Sitten tässä on joku tämmönen LH, siinä ei näitä ole mitään. Sitten on RF-liitäntä, mitä yleensä käytettiin telkkariin liittämiseen. Ja sitten jos oli vähän rikkaampi, niin omisti monitorin ja sai vähän parempaa kuvaa tästä. Sitten on serial, eli sarjaliitäntä. Tähän saa ainakin levyaseman kiinni. Sitten on kasetti aseman liitäntä ja sitten on tämmöinen user portti, mihin saa jotain. En tiedä mitä. Tähän voi ainakin kyhätä omatekoisen resettiliitännän, kunhan tietää vaan, että mitkä kaksi näistä piti yhdistää. Katsotaan vähän pohjaa. Elikkäs täällä lukee C64C, eli tämä on 87 julkaistu uudistettu malli alkuperäisestä 83 koneesta. Eli tämä on ulkonäöisesti hyvin erinäköinen ja emolevy on tässä pienempi ja siinä on vähemmän piirejä ja ne toimii pienemmillä volteilla, eli vähemmän lämpöä tuottaa ja semmoista perusjuttua, niin kuin yleensä näissä uudistetuissa jutuissa on. Eli luotettavuutta pitäisi olla enemmän. Sitten tässä on myös uusi äänipiiri, minkä oli tarkoitus olla yhteen sopiva vanhan kanssa, mutta uusi tuottaa vähän erilaista ääntä. Eikä välttämättä ole se suosituin äänipiiri. Ainakin digitoidut äänet kuuluu hyvin hiljaisesti tällä uudella äänipiirillä. Tämä oli siis tämmönen. Sitten katsotaan. Tässä on tämä virta, lähde, tämmönen jotikka. Käännetään toisinpäin. Elikkäs tämmönen. Siinä on normi tommonen johto ja tämä johto.
Ikävä kyllä tää kone ei toimi, eli kun laittaa päälle, niin näkyy vaan mustaa. Eka juttu, minkä voi vissiin kokeilla, on, että kokeilla, että antaako tää virtaa kunnolla, tää virtalähde. Ja sitten voi olla ihan piirejä ja sökönä sisältä vissiin. Sitten olisi kasettiasema. Pikkasen on hajotettu. Itse nimittäin hajotin tämän, kun täällä leikin pienempänä. Mutta tämä toimii edelleen. Tässä pitää vaan manuaalisesti avata tämä kynnellä. Siinä on sitten laskuri, mikä on hyvin hyödyllinen, että tietää, missä kohtaa kasetti on. Siinä datasette on nimeltään tämä. Niin 188 on tämä. Liitäntä tämmöinen erikoinen. Sitten olisi vähän tämmöinen edistyksellisempi laite kasettiasemaan verrattuna, eli levykeasema 15412. Eli tämä on kans, kuten tämä kone, niin uudistettu malli alkuperäisestä, eli tämä on huomattavasti pienempi kuin se vanha, ja tässä on erilainen tämä lukitusmekanismi. Siinä on virta ja levy, käyttö, valo. Sitten takana on, tässä on ollut joku tarra. Tässä on serial ja sitten interface-liitäntä. Eli toisesta menee koneeseen kiinni ja toisen saa kytkettyä sitten jatkoksi toisen levyaseman vielä. En tiedä, oliko tässä nyt maksimi se kaksi levyasemaa vai saikohan tähän enemmänkin. Tässä on ainakin sitten tämmöisiä switchejä täällä, device switch juttuja. Siihen tulee virta ja sitten on virta kytkin. Oho, se aukesi tuolta tilaamatta. Eli tämä on tämmöinen luukku vain. Täällä sisällä on alkuperäinen head vibration protector, eli lukupään suoja kuljetus käyttöön. Do not destroy. Ehkä pikkasen yllättävää, että tämä on vielä tallella. Näin. Tässä on levyaseman virtalähde 15412, 15712, 15581. Mikähän näissä nyt oli erona. Sitten on tällaista tietoa täällä. Piuha. Ja se, mikä menee levyasemaan. Sitten tässä on tämä kaapeli, mikä menee koneen ja levyaseman väliin. Sitten vähän tämmöistä erikoisempaa, Scantronic Mouse hiiri. Siinä olisi sitten heti yllättäen suomenkielistä ohjekirjaa. Maalailuohjelma Cheesille. Mahtavaa. Sitten olisi saksankielistä ohjetta samaan ohjelmaan. Sitten olisi saksankielistä ohjetta myös siihen. Sitten olisi vähän Commodore 1351 hiiri.
Utilities-diskille ohjetta. Sitten olisi saksankielistä jotain. En nyt jaksa lukea tai yrittää lukea. Sitten on 1351 hiiren user manual. Siinä olisi muutamalla eri kielellä, ei ole suomea kuitenkaan. Sitten on itse hiiri. Tässä on hyvin haalistunut Scantronic-tarra. Alapuolella lukee Commodore 1190. Japanissa tehty jopa. Tää on vissiin 100% samannäköinen kuin Amigan hiiri. Tai omasta mielestäni kyllä on ihan. Kokeilin muuten tätä Amigassa ja ei toimi kyllä siinä, paitsi tämä ykkösnappi. Että ei ole yhteensopiva ilmeisesti. Tähän ei nyt ole niin hirveästi softaa, mikä tätä hyödyntää. Tähän on ainakin Geos-graafinen käyttöliittymä, mikä multa löytyy. Se tuli ton disketti aseman mukana. Ja sitten ainakin Arkanoid-peli tukee hiirtä. En tiedä, oliko kumpikin Arkanoidi vai ensimmäinen vaiko toinen, mutta jompikumpi ainakin. Sitten tätä voi myös ihan käyttää digitaalisena joystick-emulaatio-moodissa. Muistaakseni piti painaa pohjaan oikea hiiren nappi, kun laittaa kiinni koneeseen tai laittaa koneen päälle, en muista kumpi. Semmonen. Sitten otetaan viimeinen hardisi-juttu. Action Replay Mark 6, massiivinen hieno laatikko. Paljon tietoa. Maailman most powerful utility cartridge. Erittäin käytännöllinen disketti käyttöön erityisesti, ja tässä on kaikenlaista muutakin sitten. Tämän näköinen hieno punainen resetti ja freeze napit. Elikkä ainakin levyturbo on erittäin käytännöllinen ja sitten levykomentoja on funktionäppäimiin laitettu, että ei tarvitse kirjoitella niitä aina, kun latailee hakemistoja ja ohjelmia. Sitten on käyttöohje suomenkielinen. Englanninkielinen on hukka teillä. Siitä ei ole mitään havaintoa. Siinä on värittänyt tämän jostain syystä. Varmaan siitä syystä, että se oli mustavalkoinen. Eli käs. Tällaista tietoa täällä on. Teippailtu on. Takana on tietotarvikkeen mainos. Sieltä sai hyvää tavaraa. Siinäkin on vähän väritetty. Semmonen, suosittelen lämpimästi tätä kaikille Commodore 64:n omistajille. Ja siinä oli sitten nämä. Seuraavaksi näytän noita pelejä tai ainakin noita pelikoteloita. Elikkäs morjes!